Alan Wake on psykologinen thrilleri, elokuvallinen toimintapeli. Meidän päähenkilö Alan Wake itse on hyvin menestynyt kirjailija, jolla on ongelmia elämässään. Hän ei ole onnistunut kirjoittamaan mitään pariin vuoteen ja avioliittokin on tällä hetkellä vähän kiikun kaakun. Peli alkaa siitä, että Wakeen pariskunta saapuu Bright Fallsin idylliseen pikkukaupunkiin lomalle. Ja se on tavallaan heidän viimeinen mahdollisuutensa korjata asiat elämässä, mutta koska tämä on thrilleri, niin asiat saavat synkän käänteen. Alan Wakein vaimo Alice katoaa. Alan Wake itse alkaa löytää sivuja tämmöisestä thrilleriromaanista, joka vaikuttaa siltä, että hän olisi itse sen kirjoittanut, vaikka hän ei muista kirjoittaneensa mitään sen tyylistä, ja tämä thrilleri alkaa käydä toteen. Ja pimeyden voimat alkavat jylläämään Bright Fallsin pikkukaupungissa. Siinä hän vei pähkinänkuoressa. Projekti on kestänyt yli 5 vuotta. Tämä on ollut aika pitkä taival meillä. Hyvin alkuvaiheessa silloin niin aika äkkiä meillä oli kasassa tämä ikään kuin korkean tason visio siitä, että mitä me halutaan tehdä. Sellaisia elementtejä, että me halutaan tehdä elokuvallinen toimintapeli. Se on hyvin pitkälle se, että mitä Remedy tekee. Voimakas, syvä tarina ja hyvin henkilövetoinen tarina, että meillä on voimakas päähenkilö. Ja luonnollisesti Remedy tekee itse oman teknologiansa, eli tehdään itse pelimoottori, tehdään työkalut. Tämmöiset asiat oli hyvin aikaisessa vaiheessa selvillä. Me tiedettiin, että me halutaan ikään kuin joka mies toimintapelin sankariksi. Ei haluta sellaista ammatiltaan toimintasankaria, vaan henkilöhahmo, jonka täytyy kasvaa tähän rooliin. Ja myöskin me tiedettiin, että me halutaan käyttää kertoja ääntä osana tarinankerrontaa. Ja tästä jotenkin niin kuin aika luonnollisesti syntyi se, että niin kuin nämä yhdistämällä, että päähenkilö on kirjailija, jonka tekstit liittyy hyvin olennaisesti siihen, että mitä tapahtuu. Me tiedettiin myös se, että me halutaan tapahtumapaikaksi tämmöinen periamerikkalainen idyllinen pikkukaupunki, joka on hyvin tuttu TV-sarjoista ja elokuvista, mutta jota ei niin paljon oikeastaan käytetty videopeleissä. Ja sitten me tiedettiin, että me halutaan valo ja pimeys sekä niin kuin tarinan teemoiksi että osaksi pelimekaniikkaa. Nämä oli semmoiset elementit, jotka hyvin varhaisessa vaiheessa silloin jo 5 vuotta sitten oli selvillä. Ja sit lähdettiin ikään kuin etsimään sitä, että miten tämä pelimekaniikka nyt oikeasti sit voi toimia ja rakentamaan erilaisia testiversioita siitä, että mistä löytyisi hyvä tasapaino näiden eri elementtien välillä. Hyvin pitkänä niin me haluttiin rakentaa ja ottaa pikkusen aikaa. Sanotaan Max Paynen kanssa me kuljettiin kumminkin noin 7 vuotta. Reilu 7 vuotta. Ja tavallaan sen jälkeen haluttiin ottaa ihan rauhassa ja katsoa, mikä se meidän seuraava juttu on. Että tavallaan ei ole tavallaan semmoista hätää lähteä niin kuin pakottamaan asioita, mutta just niin kuin näitä elementtejä, mitä Sami tuossa aikaisemmin vähän mainitsi, niin alkoi nousemaan pintaan ja tiedettiin, mitä halutaan lähteä tekemään. Ja tuossa vuonna 2005 alkuvuodesta niin oltiin valmiit jakamaan tämän julkaisijoiden kanssa. Ja sitten loppuvuodesta tuossa joulukuussa 2005 niin valittiin Microsoft-yhteistyökumppaniksi. Eli se oli meille silleen aika hyvä fitti. Eli meillä tulee tiettyä omanlaista, toivottavasti hienoa omanlaista sisältöä. Ja sitten taas Microsoftilla niin on strateginen intressi myös sitten omalla konsolialustalla niin myös tätä tavallaan tukea. Ehkä enemmän kuin muilla julkaisijoilla. Ja se kulttuuri kanssa tuntui sopivan, niin me saadaan siitä ison maailmanlaajuinen kumppani, joka pystyy jakelemaan ja tukemaan meidän peliä ja varmistamaan sen, että meidän peli löytää ja saa sen oikean tuen, mitä se tarvitsee ollakseen menestys.